heitimästä laittaa lakaalle hiukset, mutta kun ei pysy muulla. Äitiltä oppinut. Ei ku... No aika lailla niinku siinä. Vankeja varmaan hirveän kiinnostaa, että miten meikällä on letti. Ei muuta kuin let's rock. Halo. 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 Toimisto. Onko Patja minulle? Täällä ei oo Patjaa ollenkaan. Ei oo Patjaa? Ei oo. Pitää toimittaa. Vastaanotto-osastolle. No eläpä rupia sille linjalle. Ei mä rupea. Minä välitän viesti, mutta En oo 7 kuukauteen päässyt mihinkään töihin vakaan. Joo. En muistanut ottaa tätä sekkiä lääkkeakkoon. Voisiko se sulla? Traktorimiestä tulee petettyä. Niinpä näkyy. No Jussi, terve. Kuule, yhden aikaa olisi korppukahvia tarjolla. Kuitenkin mulla on niin kaukana täällä syvällä täällä mettässä ollaan näin, että sillä Sivistyksen kehto on 100 kilometriä. Niin, tuossa Kestilän depoilta kysymässä, niin vaikka itse lähtee lomille täältä, että missä se Pelson vankila oli. Saa suoraan. Tässä oli tarkoitus tehdä ihan erilainen väline, että meillä on silmät kiinni, pukku päässä, mutta meillä ei ole aikaa sen heittimiseen. Apettakaa se. Kiinnitä elektrodit. Kiinnitä liitin tukevasti. Kiinnitä elektrodit. Kiinnitä johdit. Kiinnitä elektrodit. Kiinnitä liitin tukevasti. Oli tuu. Äkkiä. Kontille. Laita vitu takki. Äkkiä. Joko hän helpottaa? Vaikka hiljaa sitä. Käypä tuolla puolella tuossa WC-tilalla. Mä hain Pelsolle töihin, kun vankila on niin iso kysymysmerkki aina ollut ja kiinnostaa, että minkälainen paikka se on. Ja eipä tämmöisistä Pelson suunniltakaan muita työpaikkoja juuri löydy. Pääsääntöhän kannattaa pitää sillä, että ei hirveästi lupaa niille, koska se vanki on tyytyväinen, kun se jollekin jotain luvataan ja se saapi. Mutta sitten kun se tulee se ensimmäinen ei-sana, niin sitten sitä alkaakin tulla niitä amerikkalaisia lehmän nimiä. Ja sitten sitä joutuu vääntämään kääntä ja muuta. No niin päivä. Lähetti TK. Ihmistuntemus on niillä äärimmäisen hyvä.
Sairauskohtauksetkin on semmosia, että sitten kun sieltä ääni kuuluu, niin se ei ole kuolemassa mihinkään. Vaikka se huutaa ja älisee siellä täysillä, niin kuin näitä joitakin on, että mä kuolen tähän, mutta jos se siellä huutaa iso ääni, niin ei siellä silloin se kuolema hätää. Kyllä henki kulkee hyvin siinä vaiheessa. Käytäntöjä Kyllä on. tää pikkuhiljaa tästä alun vielä tuntuu vähän täyteen. Miten Parissa viikossa alkaa asettumaan. Lohuttiko? Ei, kyllä varmaan elokuun alussa vielä on loppuun asti töissä elokuun. Ei se siinä kohtaa, kun alkaa itsessään talon pohjapiirustus hahmottumaan mieleen, että tietää jo valmiiksi, mistä kannattaa mennä mihinkin ja missähän sitä suunnilleen on, niin kyllä silloin ollaan jo voiton puolella. On se vähän jännittävää. Ei tiedä oikein, mitä on minkäkin oven takana ja minkälaisia tyyppejä siellä on. Että varmasti on pelottaviakin tyyppejä. Jos joku on murhannut jonkun, niin se laittaa vähän silleen ajattelemaan. Varmasti ajattelee meistä kesävartioista, että tollaisia kokemattomia, epävarmoja kamppoja tulee pyörimään tänne. Hyvä. Paina vaan. Hyvin Hyvä. Vielä vaan. Hyvä. Paina vaan. Vielä vaan. Hyvä. Diskopumppi. Sitä testi itse tekemistä ei niin kuin anneta vangin niin kuin nähdä, se tehdään tuolla. Ilmoitetaan tulos, josta sulla oli vasta otettukin. Otetaan nyt se tulos. Joo. Voin mä jäädä ottaa. Oota siellä yleensä. No niin. Tänne sitten. Tuo kontrolliviiva on tuo ylempi ja positiivinen, jos tuo levivä häipyy, niin se on silloin positiivinen. Että pitää 2 viivaa löytyä, silloin se testi on negatiivinen. Olen minä ottanut muutaman vangin, mulla on tullut jo, mä en tiedä mistä se tulee, joku etienne saattaa olla. Että on tällä hyvin himmiesti ollut. Se ei varmaan kannata sitä tehdä, mutta olen tehnyt sitä sillä, että on pistänyt varmistuksia. Aha, siellä onkin sitten käytetty kaikenlaisia aineita. Se on amfetamiini. Että se saattoi pelatakin, että se ei antanut tuo enempää, mutta näettekö te tuossa amfetamiini? Pannaan noin, ettei ei siinä kyllä ota sitä. Joo. Elikkä katsotaan saadaanko me tästä, se on niinku nippanappa. Kyllä ne varmaan ehkä tuosta voi ne saada. Oli kyllä aika yllättävä aine, jos se amfetamiinipositiivista näytti tuo pikaatista, mutta sehän ei ole varma, että onko se silti, mutta pakkohan se oli panna ja sitten se sai tikisteltyä niin vähästä. Heräskö mitään kysymyksiä tuosta testistä? Eipä kyllä, aika selkeä hommahan tuo oli. Ei sitä ikinä saanut yksin viedä. Nehän sanoi, että aina kaverin kanssa. Muistatko näin? Että jos ne ruppee niin jotakin riehuun, niin meidän pitää kuitenkin olla tälleen yhdessä. Nehän sanoo, että niinku toinen vartija sinne. Mitäs mulla on tavarapussi, kun oli, niin onko se saanko meidän haltuun sitä? Niin. Voit sulla monta näitä kurinpitoja liittyy tänne? Pari. Ei mitään lisätä. Minkä takia sinä kuitenkin olet lähtöajatus, vaikka on käsketty ja pitänyt olla tietty. Olet tiennyt varmasti työajan, mikä työaikaisella keittiöllä on. Vai oletko ollut tietoinen niistä? Kyllä on ollut tietoinen, mutta nämä on vähän pikkusen liukuvia nyt työajat.
tämä toinen asia, tämä tablettiasia. Oliko tämä sinun tabletti? Olet myöntänyt, että se on sinun tabletti. Minä kadotin sen tabletin kaveriselliin. Nämä on tabletti, jota saanut. Löysin. Mistä löysit? En muista enää. Kuitenkin tiesit, että se oli niinku luvaton. En ollut varma, että onko se luvaton. Joo. Määrään yhteisenä kurinpidon rangaistuksena 2 vuorokautta yksinäisyyttä ehdottomana. Tosta voit ottaa yhteydestä. Joo, selvä on. Tuo kästä vettä ja se pussi sitä maailman. Joo. All right. On ne samat tyypit, jotka koitti karata selli-ikkunasta koneen rundissa. Oo. Miten he se olisi lähtenyt täältä? Olisiko ne ollut autokyyti tuolla tai joku? Tuollekkaan olisi... No ei ne... Ei ne olisi päässyt tosta ajaa yli, ne olisi vittu repinyt itsensä siihen. Ja ne olisi huomannut heti. Tai sitten olisi just tulla katolla, niin kuin sillä oli viimeksi oli juoksu. Ne oli päässyt kato... Ne oli kyllä lakana, oli vääntänyt noita selleen, noita kaltereita. Ykkönen. Mitä? Housut. Palelee. Eikö sulla ole housuja siellä? Selvä. Mistä vitusta me revitään housusta? Siellä ei oo housuja, niin miksi sulla Ei oo nyt housuja. Käärin peittoon tiukasti. Täällä on tämmöiset olot, kun on peittoon käärivyt, kyllä sä pystyt. Niin se on. Semmoista se on. Joo. Ei tänne ihan huikseen joudut tänne. Noniin. Koota pari. Käydään tsekkaan. Voi vittu. Ne on kerroksessa ne sun lääkkeet. Älä vastaa täältä. Älä vastaa täältä. No, oota, mä käydään yhdessä katsomaan. Ne on kerroksessa ne sun lääkkeet. Tuolla yllä. Jaha. Onko sulla kuin tärkeä lääkitys? No niin. Eikä ULK, soittakaa tonne ylös nyt. Katsotaan kelle tuu. Tuu idiootit, saatana. Tuossa on niinku semmonen sankarikopla, että ei mitään järkiä. Kun ne huutelee tolleen, niin pitäis sanoa, että turpa kiinni. Niinku ennen vanhaa. Turpi ja rääkä. Eikö muutenkin siis pitää sanoa? Ei nyt voi vittu rääkä. Niin, kiitti. Ja mulle kans. Ei jumalauta, turpa kiinni. Vittu kypyjänä on ollut, niin... Joo. Hyvin menneissä. Lähdetäänkö ratsaa sen selliin? Ratsataan kunnolla tää paska. Mihin liian pojat ollut menossa? Täällä on lähissäkin näitä.
Tuleeko siellä sankareita? Huumeita pitäisi vielä löytyä. Ei tämä ihan äänetöntä ollut tämä mehu. Ei vittu, mä ainakaan haittaa yhtään. Perkele, hyvä. Mistä löytyi? Tuolla lattialla. Miten on tehnyt seiveristä tehnyt? Täsmääkö tää tähän? Täsmää. Onko täällä mukaan kilju? En vittu, se on täällä tietenkin. Täällä niitä kiljuja. Vittu, tänne sitä kiljuu. Eihän niillä saa olla yksi kahvikeitin per selli. Otetaan vittuun tuo kahvinkeitin. Vittuun tää keitin täältä. Eihän saa olla yksi kahvinkeitin per selli. Montako kahvinkeitintä saa olla per selli? Periaatteessa se on 1. No niin, silleen vaan otetaan tuo pois. Joo. Eipä tiedä, että antakaa olla siellä vielä ne... Me löydettiin se tekoväline. Joo. Ottakaa Otetaan. Laakapuksesta muuten ne terää sitten kahvinkeittimen saa jättää. No, me jätetään se. Kyllä ammattimiehet on ammattimiehiä. Viisi palvelupaperia ja 3 pitkät filterit. 2 pandanoita valkoisia suklaita, 2 niitä kuukieskeksiä. Joo. Sitten 2 noukatjäätelöä. Ei oo noukatjäätelöä. Eikö? No anna 3 vaniljaa sitten. Ei oliko 1 vanilja? 1 vanilja vaan. No anna se 1. Joo, mä sanoin, että jos sen nyt saisi tällä viikolla sen postiin. Ne kassit, että minä sanoin tavarat, kun lähden siviiliin. Ja sitten farkut ja mitä siinä nyt oli. Joo. Ja sai isälläkin synttärit niistä. 67. Lähetin kortin. Niin vasta, joo. Kortin lähetin sille ja noin. Ihan hyvin. Omissa oloissa ja hyvät ruuat on välillä. Käyn syömässä ja kyllähän se tästä ei edes enää pitkä aika. Meikin muistan, kun edellisellä tuomioilla oli se, että kourallinen piti saada kaikennäköisiä lääkkeitä, mitä oli jemmassa jo sitten, kun vielä lähti hakemaan omat siihen päälle, niin puolen päivän vaiheessa alkoi olla jo sillä tavalla, että ei muuta kuin nukkumaan. Niin huilaamaan näin, että ei ole rundi. niin huonossa kunnossa oli. Ja, mutta se, että meikin oli epäonnistunut paljon elämässäni omissa asioissa ja silti miltä me on kuitenkin saanut niin Jumalalta anteeksi ja se on semmoinen asia, että siihen me luotan. Mutta kyllä sä tiedät, että
meillä niinku mustalaisilla niin nää opetetaan niinku ihan pienestä. No teillä on aivan lapsesta lähtien, niin, ja teillä on hirveä kaikki nämä mitä mitä sä mulle niinku puhut, niin on mulle niinku tosi niinku, niinku tuttuja hommia. Mulla on vaan oma elämä mennyt silleen, että mä oon kaikkea semmoista värkäilyt, on tänne joutunut ja... Se olet niinku semmosessa oravan pyörässä, missä se liikkuu. Nurkkaa ajettu. Kun pääsin viimeksi pois, mä sanoin, että tuokaa mulle pullo viinaa ja luotiliivit ja pyssy. Että mä en muuten tuu tuosta portista. Niin, kun pelkäs niin paljon muita ittiä. Ittiä mä pelkäsin kaikista. Niinhän se on. Tiedätkö? Niin. Että hampaisiin asti pitää olla kato aseistettu. Puhuko te puntari mukaan vaan? Sehän se siinä on juttu. Kato kun on, tiedätkö, kun on perhettä, mulla on poikalapsi. Ja mä haluan näyttää sille, tiedätkö, semmoista. Kyllä sä tiedät mitä mä... Kyllä ei tietenkään katso tuota, niin tuo kuitenkin sinun pitää niin miehen esimerkkiä näyttää, isän esimerkkiä. Niin, että ei voi olla enää niin pikkupoika, kun on astunut aikamiehen kenkiin. Se näkyy tuon peilin. Ei voi enempää ottaa. Ovat pihalla tossa kattovat silleen niin paljon ei pysty. Täällä on vissiin jotakin kammaa sisällä, kun ei oo ihan pohjassa. No niin, nyt on. Ei paljasti meni. Sieltä vaan pussi mukaan. Onhan se. Milloin sulla on vapautta? Se on syyskuun alussa. Joo, ja kuitenkin täällä ollaan melkein joka kuukausi, hyvä, että joka viikko. No ei tuo on taas liioittelua. No kuitenkin useamman kerran, että useita täällä on kymmeniä sulla näitä ilmoituksia tämän tuomion aikana on. Tuntuu, että se ei piittaa ollenkaan näistä säännöistä, eli määräyksistä, mitä täällä on. Kyllähän minä suurinta osaa koko ajan noudatan. Niin, mutta harvalla vangilla täällä on kuitenkaan tuomio vuoden 2 vuoden aikana kymmeniä ilmoituksia, jos tuon tullut kurinpitoon. Niin, olen mä koittanut käyttäytyä ja olla niin hyvin kuin pystyy. Minä en sitten kykene paljon tämän parempaa, jos... Ja sillä minä en oikein... Joo, vankilassa lähdetään vankilan säännöillä. No niinhän se on, ja niinhän tässä on menty. Joo, onko muuta tähän asiaan? Eipä oikeesti. Joo. Tässä on nyt teepaita, kolkehousut ja sitten on tää tarvikusetet. Tää on näköjään 2X. Joo. Otetaanko tulee? Siinä on vessapaperi on tuossa. Missä? Tässä? Joo. Tää vittu on mennyt ihan vituksi tuo sun asuttava. No. No ihan vittu tuolla pyörii kun... Minäkö? No ei, hyvin se meni. Vittu kun... Kiitti oikeesti. Aku! Olisiko vielä yksi huulimaki? Ai vitsi hierpa mua vähän. No jos nuuskaliukeneet povarista tai jostakin. No jumalauta mikä. Meikä ei kyllä jätä niinku omia Meikäläinen on YouTubessa kuuluisa, sitten vielä näkyy tuolla. Ai jaa.
Mulla on YouTubessa yksi julkaisu. Mikä julkaisu sulla on? Haaveiden ranta, se on yksi kappale. Ootko sä ihan musiikkimiehi? Joo, yli 30 vuotta oon soittanut. On hieno harrastus. Toimit solistina myös? Trubaduri. Soitan kitaraa. Se on makia homma. Mikä haava? Haaveiden ranta. Haaveiden ranta. Saattaa löytyä Eemelin nimelläkin. Okei. 2, niin kuin viime pääsiäisenä. Tehtiin video. Se on 20 vuotta vanha kappale. Mistä sä sanotat yleensä? Mistä aiheesta? Kaikki on vähän niin kuin kulkurin kappaleita. Omaa elämänkertaa periaatteessa. Aika! Joo, niin tietenkin. Niin tietenkin. Naamasta. Niin se on. Se on niin kato. Se on ihminen noissa vanhoissa lääninvankiloissa, että niin se homma menee. Sitten kun mennään näihin... Niin, kun ollaan kuitenkin kivitalous. Niin Kivitalous. Ei ole mitään avotalonkaan tekemistä. Niin. Muka pitää siirrellä eri kivitaloon sen takia, että on liikaa tuomioita. Niin. Kyllä se Täällä on aika vähän ulkomaalaisia. Joo, ei täällä on nyt Mehmetti on niin täällä Mehmettikin on uskossa, se on kristi se tuli uskoon kans tuossa vähän aikaa sitten. Kristitty. On kristitty, se on silloin sen sukulaiset on niin Muslimia. eikö kristittyjä kanssa. No se on Turkista ja sitten on niin sitten tuo muslimi tuo jätkä tuo neegri. Luoksesta toisi, vaan en mä voi. Sinun kanssas jälleen niin astellaan. Et enää saavu luokseni milloinkaan. On kuollut rakkaus, on jälleen jää sama. Ja orpo sydän saa näin valita. Olkapää. On hoitaja itekin. Niin. Se tuntuu, mutta jos ei on mennyt pois, jos se on pois paikaltaan, niin se on joku niversien homma. Olet kyllä särkylääkettä siinä. Tonni pamolia, jos halu niinku 2 pamolia. Hyvä. Noniin. Kuule, tässä on mikki tässä naisten osaston lootassa. Tämmönen krominen mikki. Niin, se pyytelevät nuo naiset sitä mikkiä takaisin. Kannattaako sitä antaa niille?
Kato Jossu, eikö sinä ole ihan riittävän hyvin laitettu? No ei se ole. Eikö oo? Ei. Joo. Mitä sitten nyt tehdään? Tee kunnolla. Tee kunnolla. Koska sä osaat. Ei minä jätin ne loput teepajat sinne, en minä niitä sen kummemmin sinne osaa laittaa. Ja Jaana kielti multa aikanaan jo, että mä en saa laittaa mitään. No, laita sinä ne teepojatkin loppuun. Ja minä olen paljon laiskempi ihminen kuin sinä. Käynyt soittohuoneessa. Mä oon käynyt soittelemassa aina silloin tällä, mutta nyt on vähän semmonen syrjää vetäytyvä tietyllä tavalla tuolla. Mutta muuten on kyllä niin mennyt ihan, että... Asiat kunnossa tuolla muualla. Joo, kyllä mulla siviilielämä on ihan konteksissa. Asunto on ja kaikki. Hyvä homma. Asuntohommat ja kaikki on, että ei tässä niin siinä mielessä ole mitään. Ei tässä enää ole kohta kuin 5 viikkoa. Tai mitä se on? Eikö 7 viikkoa vielä? Sittenhän se on jo ohi. Onko sulla käynyt siviilistä katsomassa täällä paljon? En minä. Mä oon ollut vähän niinku... En oo anonut mitään niinku tapaamisia eikä tämmösiä. Mutta kyllä mä yhteydessä ja mulla on ihan hyvät välit siinä, että ei. Sitten kun vapautuu, niin ei oo mikään niinku... En jää syrjä. Elikkä mulla on aika kierroa sillä kylällä, missä mä asun. Mulla on sillä kaikki välit kunnossa. Sekin on hyvä. Niin. Mä oon ite ollut avoin siinä, että oon sanonut, että oon ollut täällä ja on vielä tämä reissu tässä, että viimeinen reissu, siinäpä se sitten on. Joo, se on hyvä. Ei toivon mukaan, eikä varmasti tarkoitus on, että on sitten ihan. Se on hyvä. Että ne on niinku menneisyyttä tavallaan ne, minkä takia täällä ollaan. Vanhoja asioita. 2 vuotta sitten tapahtuneita asioita nyt tässä. Mun mielestä se kuuluu ehdottomasti vartijan työhön ottaa huomioon, mitä vanki ajattelee tällä hetkellä, millä mielialalla se on liikkeellä ja miten se jaksaa. Et se on tosi tärkeä juttu, että en mä ite koe, että mulla on mitään ongelmaa siinä, kun mä vangin kanssa keskustelen, että se näkee monesti seuraavana päivänä vangin naamastakin, että hän on vähän helpottunut, että on saanut jollekin jutella näitä asioita. Kun ei sitäkään tavallaan ikinä tiedä, että mikä vaikka se voisi olla ihan joku yksi pieni asiakin tavallaan, niin siinä voi olla aina vangille joku taka-ajoitus. Niinpä niin. Siis ihanhan niille, totta kai niille pystyy puhumaan ja sillä se kaikkien kanssa ollaan ihan samalla tavalla puhutaan. Mutta ei mulla silleen henkilökohtaisesti ole minkäännäköistä intressiä niin kuin niitä kohtaa. Että mä oon kaikille kohtelen kaikkia samalla tavalla ja on kaikille semmoinen tavallinen. Niin, mutta en mä niinku... En oo kertaakaan ruvennut oma-aloitteisesti, en mä kysele niille mitään niin. Puhuu, että ei se on mun tyyli, että en mä joo, ei mun tarvitse mulla on niille. taas sitten toisinpäin, että niin. minä saatan kysellä sitten. Niin. Just tällä, että mitä kuuluu ja miten menee. Ja... Eiköhän me lyö kuule jöllit huuleen ja avata tietokoneen ja kuunnella kerran Misulan kappalepäivää. Niin napaa semmoista. Se on hyvä. Joo, tää se levinpäin kuuntele. Ei sitä voi silti kiistää. Se levinpäin kuuntele. Ei ole hyvä biisi. Kaikki muukin kehuu, että sehän kertoo sitä asiasta tavallaan sille kappaleessa. Kun häntä niinku masentaa, että on lähtenyt viinan vienyt ja kaikki muukin. Talo on ja kaikki tämmöiset asiat kunnossa. Sitten pitää täällä kärsiä niistä, mutta sitä se
mistä ihmiset tänne tulee ja minkälainen tausta niillä on joku tietty rooli ja saa olla vähän kovempi jätkää. Todellisuudessa onkin sitten suurimmaksi osaksi semmonen, joka kaipaa jotakin muuta oikeasti, mutta ei vaan pääse pois siitä. Hyvin on kyllä saanut. Tosi rikas työkokemushan tämmönen on. Ei ole tavallaan semmoista niinku samanlaista työpäivää kuitenkaan, vaikka ajatteleekin monesti, että se on. Eikä se muuta, tärkeintähän se on aina muistaa, että sitten ollaan vankilassa töissä. Että täällä on väkivaltarikollisia. Että vaikka se on tämmöistä välillä istuskelua ja näin, niin kuitenkin koko ajan pitää olla herreillä. Että ei tiedä, mitä se seuraava puolituntinen tuo tullessa. On Jyväskylän poliisilla numero. Onhan sinne varmaan numero. Ei kun siis osoitetta ja se posti. Joo. Nappapas sieltä, niin katsotaan löytyisikö se. Jyväskylän poliisivankila. Kavereita poliisivankila. Aina on noita ympäri Suomea. 8,5 vuotta ollut kiinni tässä. Niinhän sä oot ollut pitkä. On noita sairauksia tullut niin paljon. Ei mulla ole kuin puoli vuotta enää siihen aikaan, mitä ne antoi eliaikaa. 13. Mulla on niin paha tuo maksakirroisi. Niin justiis. Onko ne sua maksasiirtojonnoon laittu? Eihän ne nyt tämmöiselle konnalle anna. Nämä menee lapsille ja työssä käyville ihmisille. Ei nyt sillä lailla ainakin... Meinaatko, ettei jonon kärkeen pääse? Ei, vaikka olisi vähän rahaakin, niin mä en usko, että pääsisi. No, se taitaa olla aika tiukat seulat niissä. Joo, niin on. Siinä se päihteettömyyskin pitäisi pystyä todistamaan pitkältä ajalta. Sä et taida olla sen katkerampi kuitenkaan, kun sä ymmärrät, mistä se... Ei, mitä katkeruutta tässä itsehän tässä on mokannut kaikki näin se on. asiat. Meillähän ne on ainutkertaiset Jokkalla nämä maksat. Näin on. Mutta vaikka tuo oven, niin ihan joo, sä pääset siinä. Joo. Kiitti. Joo. Tuutko sä katsomaan 2 viikon päästä iskää? Tuut. No niin, hyvä. Iskä vois soitella iltapäivällä uudestaan. Säkö vaan kuiskailet siihen puhelimeen? No niin, anna äitille. Isi rakastaa sua. Niin, minäkin sua. No niin. No niin, minä soittelen vielä myöhemmin vaikka tänne. No niin, rakastan sun. No niin, hei. Minä en voi puhua teille, veljet, niin kuin hengellisille vaan, niin kuin lihallisille, niin kuin pikkulapsille Kristuksessa. Juotin teille maitoa, en kantanut vahvaa ruokaa. Sillä te ette olisi kestänyt.
Veikko. Mikä on? Ei töitä. Ei töitä. No niin, ja sitten sillä omissa selleissä. Seuraavan kerran se omissa selleissä valmenee, sitä tulee ilmoitus. Veljespiiri. Mihin? Veljespiiri. Mä olin semmoinen. Se on nyt 10 yli alkaa. Niin turhaa laittaa kiinni. Joo. Pekuri lähti. Se oli veljespiiri. Se lähti veljespiiri. Yksin se asuu? Joo. No niin. Kyllä kai sitä johonkin, jos sen kävisi sen koulun loppuun, niin kyllä kai sen vähintään johonkin pankinjohtajaksi pitäisi mennä. Eikä sitä aina rahan takia kannata ajatella silleen, että mitä työtä jaksaa tehdä itsellä. Niin tämmönen monivuorotyö sen takia on paras, kun on soittoharrastuksia ja tavallaan se ottaa myös niin ammatillisesti senkin hommaa. Miettii, että miten Kauan sulla kestää se koulu? Mitä se kestää? 1,5 vuotta? 2,5? Sitten oot valmis perseitten pyyhkiä? Ei, helvetti, kun mielentilassa päihde. Perseen pyyhkiä. Taas on niin vähän väärä käsitys lähihoitaja. Kyllähän se sitäkin kuuluu, mutta on se paljon muutakin. Esim. Täällä ohjaajana kaikenlaisia. Sitten ihan peruslähihoitaja, että ei se katso sitä yleensä, että missä, paitsi lapsissa ja nuorissa. Että Eli siis, että vaikka sä oot erikoistunut siihen, niin sä silti voisit mennä jonnekin vuodeosastolle peruslähihoitajaksi. Joo. No silloin on sitä perseitten pyyhkimistä. No ei se ihan sitäkään ole. Miten nää saat tehtyä niille semmoisen ihmisarvon, semmoisen elämän, mikä kaikille kuuluu. Esimerkiksi tämä työ on aika lailla sitä mielenterveyspää. Itse tykkään jutella vangeille paljon ja sillä tavalla varsinkin tuolla työryhmissä. Niin jutella heidän asioista, jos he alkaa keskustella ja sillä tavalla olla niinkö, että ei tarvitse aina tonne mennä esimerkiksi ohjaajalle puhua, vaan ne voi puhua niinkö meillekin ihan samalla lailla niitä asioita. Se, että miten nää saat ne puhumaan niistä asioista sillä, että sillä tavalla. Moniammatillinen paikkahan tämä on. Tosi moniammatillinen. Silloin kun mä oon käynyt töissä, niin mä oon käynyt töissä ostanut rahoilla huumeita. Ostanut kyllä lapsille ruuat ja vaatteet ja kaikki muukin, mutta ei se tarkoita sitä, että jos mulla on... Miten se on onnistunut silleen, sitten perheen kanssa se oleminen huumeiden kanssa? Onko se vaikuttanut lapsiin? No on se sillä että kun on linnassa. Ei ole muuten käyttövaikutetta? Ei. Millä tavalla sitä sitten joutuu linnaan, jos nää käytät huumeita? No sillä tavalla, että mä oon hakenut huumeita tuolta muualta, jos isomman määrän ja jäänyt kiinni itse huumeiden kanssa. Miettiä, että jos käyttäisin päivittäin. Niin kyllähän se vähän vaikuttaa siihen arjen toimintaan semmoinen. No ei se ole sen kummempi aamulla mulla, kun normaali kahvikuppi, niin mä vien aamulla töpselit. Ei se vie ajasta semmoisen 30 sekuntia aamulla. Illalla men nukkuu niin kuin kaikki muutkin. Siis se on jos on masennus tai jotain, niin se auttaa. Se on sama kuin masennuslääke. Oletteko te miettinyt mitään muita vaihtoehtoja niin kuin noiden huumeiden ja että teette tavallaan ajatus aina uudestaan näihin juttuihin ja olisitte täällä, vaan saisitte pääsitte pois tästä kierteestä? No, rikosrekisteri, se pääsee kaikkiin kouluihin. Se on ajautunut just tähän, että kannatatko nää sitä, että jos olet levoton, niin käytät tuota, vai olisitko sä enemmän, että ohjaa? Jos on levoton, niin homma ADHD-lääkkeet. Ei tosiaan kestä sanoessa lääkärille, että on joskus vetänyt piriä. Se loppui siihen lääkkeet. Se kysyy, että onko käyttänyt, mutta no olen. Ootko käyttänyt tänä aikana, kun on ollut lääkkeet, mutta no en ole. No et sinä tarvitse lääkkeitä, käytä sitten sitä piriä. Niin se on. Ja se on ainoa, että ihmiset luokittelee kaikki huumeiden käyttöä luokkaa A. Ne on kaikki samanlaisia. Eihän kaikki ihmisetkään ole samanlaisia. Ei se mene niin.
Se on hyvä. Meikäläinen on vähän hyvissä. Ei se kato mitään, se on mukava. Pääset, sulla koko pari viikkoa, niin pääset sitten tonne. Tuolla. Nyt lähtee. Oliko sulla se oma kappale? Sekä. Miten siis meni? Milloin vuosien haaveet käy toteen ja murtaja aallon tasoittaa rantaanlainen. Milloin vuosien haaveet käy toteen ja murtaja aallon tasoittaa rantaanlainen. Välillä huomaa, että jotkut vangit tarvii jotakin ja niillä on joku hätä. Eihän se ole keneltäkään pois, että mä autan toista ihmistä. Miksen mä niitä auttais? Pääse palaamaan. Kotirantaan taas saapuu. Näkee ystävän vielä odottavan. Sydämessä on rauha. Viimein tietää myrskyjen loppuvan. Silloin vuosien haaveet käy toteen ja murtaja aallon tasoittaa rantaanlainen. Silloin vuosien haaveet käy toteen ja murtaja aallon tasoittaa rantaanlainen tasoittaa rantaanlainen.